Morjesta. Erojumista.fi-sivustolta fysioterapeutti Kalle tässä. Tällä videolla on 3 liikettä, jonka avulla saat lonkkiin lisää liikkuvuutta, eli saat lonkat auki. Tarvit tähän jonkinnäköisen pikkusen jumppamaton tilaa, missä vähän riehua. Ja pidemmittä puhetta lähdetään liikkeiden pariin. Eli ensimmäinen liike on tämmönen jalan heijaus sivulta sivulle. Eli aloitusasento on tämmönen rento haara-asento lattialta. Ja nosta toinen jälkeen sitten tohon viereen koukkuun ja käännä se tonne sisälle. Nyt me saadaan lonkkaan sisäkiertoa ja sitten käännetään toiseen suuntaan, saadaan ulospäin. Ja nyt lantio saa liikkua mukana, eli me halutaan, että lantio mukailee sitä liikettä. Tämän pikkusen heijauksen avulla me saadaan tonne lonkkaan tosi hyvin ulkokiertoa ja tosi hyvin sisäkiertoa. Ja nämä ulko- ja sisäkierto on semmoisia liikesuuntia, mitkä tuppaa unohtumaan ja sitten katoamaan, jos ei saa niinku liikettä lonkkaan. Eli tosi hyvä liike tämmöinen niinku heijaus sivulta sivulle. Ja nyt on myös tärkeää, että tämän tekee rauhassa. Että jos tälle vaan viskoo, niin tästä ei nyt välttämättä ole niin paljon hyötyä. Eli kantapää pysyy paikallaan, kunnolla tonne sisäkiertoon ja kunnolla ulkokiertoon. Nyt se lonkkaan tuolla sisällä ja nyt se lonkkaan ulkona. Eli tämän avulla se lonkka saa niitä kiertoliikkeitä, mitä se tosi paljon kaipaa. Tosi yksinkertainen ja helppo liike. Pitäisi onnistua suurimmalta osalta. Sitten seuraava liike on tämmöinen kokonaisvaltaisempi lonkan lämmittelyliike, jonka avulla saadaan kaikki nivelkapselit, lihakset ja nivelsteet siellä ympärillä lämpimiksi ja sinne lisää liikkuvuutta. Elikkä oo selätee siellä matolla, nosta polvi tähän vartalon päälle ja lähde pyörittelemään sitä niin pitkälle sivulle, eteen, toiselle puolelle sivulle ja tuo niin lähelle tänne napaa kuin mahdollista. Eli pyörität sitä jalkaa ääriasennosta ääriasentoon. Tälleen lihakset joutuu tekemään työtä, ne joutuu tekemään siellä ääriasennoissa lihastyötä, mikä auttaa lisäämään myös sitä liikkuvuutta. Elikkä ääriasennosta ääriasentoon pyörittämistä. Ja tästä pystyy hyvin myös toiseen suuntaan vaihtamaan, niin joutuu vähän eri tavalla haastamaan sitä omaa lonkkaniveltä. Eli pyörittely kumpaakin suuntaan. Tosi hyvä liike. Ja nyt on ihan täysin normaalia, että se lonkka vähän rutisee ja naksuu. Jos siellä ei tunnu kipua, niin ei mitään hätää. Tuolla on niin paljon tämmöisiä pikkusia jänteitä, mitkä saattaa hypätä luuharjanteen yli ja sieltä tuntuu semmoista napsumista ja naksumista ja semmoista pikkusta jännää epämukavuuden tunnetta. Mutta jos ei varsinaista kipua ole, niin ei ole mitään hätää. Eli tuossa olisi liike numero 2. Tuommoinen vaan jalan pyörittäminen ympyrää. Tosi hyvä tapa lisää liikkuvuutta ja joillekin jopa lisäämään sitä ihan lihasvoimaa tonne lonkkaan. Ja sitten olisi vielä se viimeinen harjoite. Tähän kansi ottaa pikkuinen pyyhe ja laittaa sitten tonne polven alle. Eli mulla ainakin itse polvet kipeytyy tämmöisessä asennossa helposti, niin tämmöinen pehmike on ihan hyvä lisä. Ja mä otan tämmöisen korkean polviasennon. Ja tästä mä siirrän mun jalkaa pikkusen tonne ulospäin. Mä jännitän tän takana olevan jalan pakaran. Mä otan kädellä tuolta edestä kiinni. Ja nyt mä aktiivisesti työnnän jalkaa tonne ulospäin. Ja painan mun lantiota alaspäin. Samalla mä pidän tän puolen pakaran jännittyneenä. Näin tän puolen lonkan koukistaja venyy ja täältä venyy lähentäjät. Sitten jos tähän haluaa vielä ekstra lisän haastavuutta, niin täältä voi kiertää kättä tuonne kattoa kohden. Ja nytten koko tämä lonka etupuoli joutuu venymään. Ja varsinkin jos me työnnetään jalkaa tuonne ulospäin, niin täältä tämän edessä olevalla jalan lähentäjät joutuu tekemään paljon työtä. Mä vielä näytän toiselta puolelta, miltä tämä näyttää. Eli pehmike sinne polve alle. Tämmönen korkea polviasento. Hivutetaan jalkaa vähän ulospäin. Tiputetaan tuonne käden varaan, pidetään täältä pakaras jännitystä ja käännetään kättä ylöspäin. Ja samalla mä panen lantioa alaspäin, työnnän jalkaa ulospäin, niin lähentäjät venyy ja lonkan koukistaja venyy. Ja tossa olisi tommonen 3 liikkeen sarja, minkä avulla saa tosi kokonaisvaltaisesti käytyä ne
lonkat läpi. Tuo on tosi hyvä tommonen liikkuvuusrutiini, jos semmosia tykkää tehdä. Ja joillekin varmasti saa ihan lisää vahvuutta sinne lonkanlihaksiin ja nivelsiteisiin. Tykkää tästä videosta, jos tää oli sun mielestä informatiivinen, sisältö oli hyvää. Kommentoi tonne alaspäin, jos on jotain kommentoitavaa. Ja tilaa meidän YouTube-kanava, jos haluat vastaavanlaisia venyttely, kehonhuolto ja kotijumppavinkkejä. Kiitos kun katsoit ja me nähdään sitten tulevaisuudessa muissa videoissa. Moi moi!